Mun nimi on tosiaan Kaisla ja mä kerron teille mun matkasta Sri Lankaan. Mä aloitan varmaan siitä, että kaikki matkathan Sri Lankassa tosiaan alkaa Colombosta. Mä lensin Colomboon Frankfurtin kautta ja lento taisi olla jotain suurin piirtein, olisiko ollut 650 yhteen suuntaan ja varmaan saman olisi saanut sitten edestakaisin, jos olisi ollut reissussa vaan kuukauden, mutta mun alkuperäinen suunnitelma oli lähteä kuukaudeksi Sri Lankaan, sen jälkeen kuukaudeksi Filippiineille ja sitten sen jälkeen kuukaudeksi Indonesiaan. Mä saavuin Colombon lentokentälle todella aikaisin aamulla ja check-in hostellin oli vasta iltapäivällä ja mulla oli tavoitteena, että mun täytyy saada hommattua itselleni srilankalainen ajokortti. Tosi moni turisti menee Sri Lankaan, ei välitä siitä ollenkaan, että käytännössä se on poikkeuksellinen maa siinä mielessä, että sinne täytyisi olla oma ajokortti, varsinkin jos sä haluat ajaa tuktukkia, joka on vähän niin kuin juttu Sri Lankassa. Ja mä olin jutellut siitä jopa yhden mun kaverin kanssa, terveisiä vaan Titalle. Ja he ei esimerkiksi ollut ollenkaan hommannut ajokorttia ja ajoivat skootteria ihan sujuvasti oman lomansa aikana, mutta mä päätin, että mä en halua ongelmia ollenkaan poliisin kanssa yksin matkustavana naisena, joten mä voin hommata sen ajokortin. Halvemmalla varmasti pääsis, jos olisin mennyt julkisilla ensin lentokentältä Colombon keskustaan, mennyt sinne auto-officeen, mutta heti kun mä tulin lentokentältä ulos, niin tämä mies tuli kertomaan minulle, että kaikki taksit Colombosta ulos on käytännössä 30 euroa, eli 10 000 paikallista rupiita. Ja mä ajattelin, että no, tää on todennäköisesti kusetus, mutta mä pääsen itse helpommalla, jos mä nyt vaan leikin tän äijän mukana. Mä selitin hänelle sen tilanteen, että mun täytyisi käydä auto-officessa hoitaa itselleni ajokortti, ja hän oli silleen, että ok. Negombossa tää hostelli oli tosiaan hyvä, mä vietin siellä 2 yötä ja tapasin siellä sitten tämmöisen espanjalaisen nuoremman reppureissaajan kuin Julian. Ja meillä oli samat suunnitelmat Julianin kanssa, että me lähdimme kohti pohjoista. No minä henkilökohtaisesti en tue ollenkaan safareita, enkä siis käy niillä, jos ei ne ole varmasti eettisesti ok. No mä olin sitten Bookingista lukenut kommenteista erään puolalaisen tytön, joka oli ottanut Habanara-nimisestä kaupungista majoituksen vähän syrjempää kaupungin keskustasta, jossa oli oikeastaan vain 3 huonetta ja ne oli yllättävän edulliseen hintaan. Ja hän oli pyytänyt sitä hostellin omistajaa viemään heitä todella aikaisin aamulla tuktukilla sen kansallispuiston läpimenevän tien varteen, jossa on elefantteja yleensä aamuisin ruokailemassa. Tultiin sitten takaisin tältä meidän elefanttireissulta ja nähtiinkin tämä meidän majoitus sitten paljon paremmin siinä kohtaa, koska oltiin tosiaan saavuttu aika myöhään illalle, että silloin oli jo hämärää. Ja hetken aikaa siinä sitten pohdittua me totesimme, että lähdetään kohti Sigiriaa. Sigiriassa tavattiin sitten heti ensimmäisenä muutama elefantti myöskin, jotka olivat tämmöiseen turistin ratsastuskäyttöön. Sigiriasta löytyy tosiaan tämmöinen Lions Rock leijonakivi, jonka päällä on esihistoriallinen linnoitus ja se on hieman arvotuksellinen paikka, koska oikeastaan kukaan ei tiedä, kuka sen linnoituksen on rakentanut. Sigirian ainoa nähtävyys on oikeastaan tämä Lions Rock, mutta sitten siellä on muutama muukin hieno auringonlaskun katselupaikka. Ja sitten lähdettiin tosiaan tuktukilla kohti järveä. Ja yleensä mä en makeissa vesissä tykkää ulkomailla käydä, koska siinä on omat riskinsä. Että suolaisissa vedissä hyvinkin paljon olen intohimokas snorklaaja, mutta tämä reissu sitten osoittautui omaksi jutukseen. Ollaan edelleen semmoisella alueella, missä meitä varoiteltiin koko ajan siitä, että elefantit tulee sitten hämärällä ja ne hyökkää teidän kimppuun. Et periaatteessa yksin ei ole saanut mennä kauheasti skootterilla, ei kävellen, ei tuktukilla, pysyä majoituksessa mielellään. Ja myöskin sitten Sigirian kaupungin keskustassa, niin mun kaverin kimppuun hyökkäsi apina, mun kimppuun hyökkäsi apina.
Että jos sulla on vähänkään mitään ruokaa, mitään muovipussia, siis mitään mitä ne voi luulla, että ne voi syödä, niin ne todennäköisesti hyökkää sun kimppuun. Ja jos niillä on vesikauhu, niin se on huonompi juttu, että ei missään nimessä saa päästä niitä sua puremaan, mutta mäkin siis, mulla oli koko ajan täysinäinen vesipullo, että mä niin kun sit jouduin puolustautumaan vesipullolla vähän niin kuin pesäpallomailalla niin näitä apinoita vastaan. Sigriassa ehdottomasti parasta oli myös se, että mä tutustuin Caramiin, eli koronan alkuperäiseen muotoon tähän peliin. Me pelattiin sitä siellä Reggae-hostellissa lähes joka ilta porukalla, ja tarinahan siis päättyy siihen, että mulla nykyään löytyykin sellainen täältä kotoa. Sigriaan kannattaa todellakin jäädä yöksi, niin sit sä voit aamulla lähteä todella aikaisin huiputtamaan sitä leijonakallioa, joten sitten sä näet auringon nousun sieltä kallion yläpuolelta. Itse tein näin, ja siitä on sitten myöhemmin lisää